Vaikka mun piti olla Lassen kanssa metsällä, mutta tietystä syystä en olekaan. Anteeksi! Sanonko mä sulle, mitä mä kohta sanon vahingossa? Se, että sä oot vanha juoppo, jonka mä muinoin löysin puskista sukkahoususta ja valeisen. Anteeksi! Sulla unohtui vaihtorahat mun kauppaa. Hei, minne sulla noin kova kiire on? Miksi et ota kahvia kanssa? Eduskuntaan. Mä en mitenkään voi olla se. Eikö Liisa sun äitis? Sehän on mainittu. No Ismo laitella tässä päivää. Anteeksi! Ja punainen, sehän on rakkauden väri. Muuten vaan, juorusit musta naapurin rouville. Rouva on hyvä ja käy istumaan tuonne noin. Ja hei! Nyt sä hippiä erossa kaavasta. On silti hyvä, että näe minua nyt.